Morjesta kaikille Serron toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. Tämä on hyvin lyhyt video. Mä en tee tästä mahdollisimman pitkään. Haluan jättää mahdollisimman avoimet mielipiteet teille sitten videon jälkeen. Eli tosissaan, eilen kävin katsomassa uusimman Star Wars The Rise of Skywalkerin. Ja nyt tähän alkupintaan semmoisia asioita, mitä on netissä ollut viime aikoina taas päällä. Pitkästä aikaa sitten taas Star Wars-leffan jälkeen, eli tästä ei tykätty. Aika paljon sekavia mietteitä ihmiset on tiennyt antaa tälle elokuvalle. Jotkut jopa ennakkoon tiesi, että on huono elokuva. Ja aika moni on tietoinen siitä, että tämä oli aika kiireä tehty projekti. Ja tässä huomaa kiire, vauhti, ynnä myöskin se, että miten paljon niin kuin oikeasti tämmöisen leffan tekeminen oikeasti on haasteista, koska kyseessä on finaaliosa yhdessä tunnetusta saakasta, mikä on tehty koskaan maan päällä. Ja kun mietitään muita tämmöisen niin kuin genren, tai tämmöisen niin kuin tämän tapaisen genren edustaja, kuten Harry Potter-elokuvat, Twilightikin joo, mutta sitten myöskin niin kuin, Back to the Future, Indiana Jones-elokuvat, James Bond-elokuvat, mitä tahansa löytyy tämmöisiä multiform-elokuvasarjojen juttuja, niin Star Wars on kuitenkin ollut tähän mennessä jokaiselle se, joka niin kuin on ollut henkeä veren kautta niin kuin sydämeen ja sieluukin asti semmoinen niin kuin suuri palanen niin kuin elokuvan historia, mutta myöskin niin kuin lapsuutta ja nuoruutta kautta niin kuin nostalgian aikaa ja hetken, jolloin olisi ensimmäistä kertaa nähnyt edes Star Wars-elokuvan. Olen lukenut mietteet, elokuvan taika ja filmitila, luin heidän mietteet ja voin sanoa samat mietteet kyllä, että ei ole mikään täydellinen elokuva. Ja, mut näin lyhyesti sanottuna, niin tämä oli jotain semmoista, mikä niin kuin mullekin oli vähän, kun mä menin teatteriin asti, niin mä pidin mahdollisimman alhaalla mun odotukset. Mä en halunnut yhtään niin kuin pitää mitään hypeä niin kuin päällä oikeasti, koska mä halusin olla niin kuin mahdollisimman niin kuin, niin vähemmän tietoinen tähän leffaan liittyen, mitä voi tapahtumaan. Ja tulee kiitos oikeasti. Sekä että Filmikela että elokuvan taikablogi ei tehnyt mitään suuria paljastuksia. Kiitos oikeasti siitä, koska mä tykkään lukea arvosteluita liittyen minkä tahansa suuri elokuvaan, missä oikeasti ynnätään vähemmän mitä kertaa elokuvan sisällöstä. Oli ilo lukea niitä, niin kiitos oikeasti pojat siitä. Te olette ihan oikeasti, you're amazing! Eikö miten se kieno sanoi? You're breathtaking! Anyway. Mutta kuitenkin, mä haluan pitää kuitenkin mahdollisimman niin kun, paljon asioita sisällä tällä hetkellä, ennen kuin mä päästän ulos 27.12, jolloin mä kerron ne kaikki jutut liittyen, mitä mä tässä leffassa tykkäsin, niin spoilerin muodossa. Ja niitä on paljon, mutta mä koitan kuitenkin densata ne silleen, että mä kerron mä mun suosikin hetki, mutta myöskin hienot pienet yllärit, kautta sitten, mitä mä tämän loppupeleissä elokuvan sisällöstä, koska mä näen sen uudestaan ensi viikon aikana joku päivä sitten tosissaan niin toisen kerran teatterissa. Harvinaista tällä hetkellä tämä mun tehdä se temppu, mutta tämä oli vaan niin hieno elokuva. Kuitenkin tiivistän nämä sanat yhteen pienen pötköön. Eli tämä oli hyvä elokuva. Mä pidin tästä tosi paljon. Se toi mut takaisin siihen aikaan, kun mä näin ensimmäistä kertaa näin Star Wars-elokuvan. Ensimmäinen Star Wars-elokuva, kun mä koskaan näin tosissaan, oli Jedin paluu. Tykkäsin elokuvasta tosi paljon. Se oli mulle niin kuin ensimmäinen tutustuminen niin kuin tähän sarjaan itsessään. Ja mä oon nähnyt monta vuotta siitä eteenpäin kaikki Star Warsit moneen eri kertaan. Ja nyt kun mä uskaltaudun kertomaan kaikki mietteeni liittyen myöskin tähän kanavallekin, mitä mä mieltä näistä leppuista olen, plus myöskin kertomaan ensimmäistä kertaa englanninkielisiä arvosteluja, mikä oikeasti on todella pitkiä. Mä käytän niihin paljon aikaa. Ja mutta se, mitä mä tästä elokuvasta sain, niin mä lähden mahdollisimman pienissä pötkössä omaan. Tämä on, kuten Filmikela ja tätä elokuvan takaa kerrottikin, niin aika sekava elokuva. Tässä alku on hyvin tämmöistä niin kuin paikasta paikkaan menemistä. Etsitäänkin esinettä, etsitään vielä kuin toinen esine, etsitään toista henkilöä, bla bla bla. Ja sitten siinä jossakin vaiheessa noin alun tunnin aikana elokuva rupeaa vähän rauhoittumaan. Se löytää sen tietyn rytminsä. Ja pikkuhiljaa se rupeaa niin kuin olemaan semmoisessa vauhdissa, että katsoja oikeasti itsekin niin kuin pysyy siinä oikeasti, missä mennään. Ja finaaliosuus, enempää voi sanoa siitä, mutta se oli jotakin semmoista, mitä niin kuin tavallaan mä ehkä jo aavistin, mitä tulee tapahtumaan.
Mutta sitten kuitenkin huomasin senkin asian, että kun tätä leffaa kun ruvettiin tekemään, niin käytännössä katsoen näillä tekijöillä ei ollut yhtään niin kuin, karttaa niin kuin alusta asti, kun Disney osti tämän koko homman, eli tämän LucasArtsin, jota LucasFilmsin osti tosissaan, niin ei ollut selkeää karttaa, miten jatkaa tätä saagaa niin kuin loppuun asti. Ja niin paljon kuin moni vihaakin näistä Jediita, mä en voi sanoa sen surkeampia arvoita, koska mä tykkään sitä elokuvasta vieläkin. Se on niin riskialti Star Wars-elokuva oikeasti, että se niinku oikeasti aiheutti tosi paljon närää sekä myös sosiaalisessa mediassa että fanien keskuudessa. Ja mä olen yksi niistä, joka oikeasti pystyy suojelemaan elokuvaa, vaikka se ei olekaan mikään täyden elokuva loppupeleissä, mutta siinä on oikeasti kaikki namiskat, numikat, napikat, näyttelijät, tilanteet, hetket, twistit. Kaikki on täydellistä. Semmoista, mitä mä en ole ikinä nähnyt missään Star Wars-elokuvassa. Mutta minkälainen Rise of Skywalker loppupeleissä? Siellä on tosiaan täydellinen elokuva. Siinä on asioita, mistä mä en oikein pystynyt välittämään. Oli asioita, missä oikeasti mä olin sitä mieltä, että oikeasti nyt oikeasti ei ole enää samanlaisessa hengessä kuin näissä kahdessa aikaisemmassa osassa tai aikaisemmissa osissa. However, tämä leffa kuitenkin loppupeleissä tarjosi sen mulle, mitä mä halusin toivoa, kun tähtiössä elokuvalta, mikä on finaalielokuva. Mä en olisi ikinä uskonut sen jälkeen, kun tämä leffa on tehty, me saadaan vihdoin viimeinen päätökset kautta vastaukset tiettyyn asioon tähän leffasarjaan liittyen. Ja kun tiettyjä paljastuksia rupesi tulemaan, mä olin joissakin kohtaa silleen, että okei. Sitten mä jossakin kohtaa olin, ja jossakin kohtaa mä olin silleen, what? Ja niistä mä puhun sitä vähän myöhemmin. Näyttelypuolella voin sanoa tiivistettynä sen, että kaikki on hyviä. Daisy Ridley edelleen tekee hienoa työtä Rayn roolissa. Adam Driver edelleenkin on loistava Kylo Reninä. Oscar Isaacs Poe Dameronina nyt oikeasti vähän entistä paremmassa fitissä kuin Last Jediissa mun mielestä, niin kuin näyttelijänä ainakin. Johanna Suotama, meidän oma Suomen Chewbacca. Nyt oli oikeasti jo niin tributtia tälle hahmolle, että holy shit, I was like, yes, yes! Ainakin lopussa mä, finally! No spoilers, mutta just vaan niin little moments. Ja tosissaan me nähdään vielä kuitenkin viimeistä kertaa Carrie Fisher Leia Organana. Ja voin sanoa sen, että se ei ollut niin kuin yhtään, se oli, there were some moments I was like, no. Niin kuin, mä puhun sitä vähän myöhemmin. Mutta sitten, kaksi hahmoa mä haluan vielä sanoa. Mä en halua sanoa niistä mitään. Okei. Joo, kaikki tietää sen. Palpatine tulee takaisin. Kyllä, se on tullut takaisin. Se näkyy leffassa tietyssä kohtaan. Ja Ian McDermott. This guy is from heaven. He really, totally nails this last moments as Palpatine. That's no spoiler, we all know what's gonna happen eventually. Mutta Anthony Daniels, joka on ollut vuodesta 1977 kaikissa Star Wars-elokuvissa tähän päivään mennessä, on jotenkin tässä enemmän isommassa roolissa kuin missään muussa tähtiössä elokuvassa pitkään aikaan. Ja nyt oikeasti voin sanoa, this is a magical moment for him. And I believe that's also apologized and also a tribute for this fine actor who has been all 9 Star Wars films. That's about it. Yllätyksiä riittää yllin kyllin. Vastauksia saadaan kaikkiin kysymyksiin, mitä ollaan odotettu pitkästä aikaa. Mä tykkäsin tässä elokuvaa tosi paljon. Jos annan arvosanan, mä annan 8.90. En sen takia, koska mun mielipiteellä on merkitystä, onko tää leffa hyvä, vaan sille, että mitä mä itse oikeasti sain tästä irti, kun mä tämän näin. Ei mulla sen kummosempia. Nyt kysyn teidän mietteitä tästä uusimmasta elokuvasta, mitä mieltä tästä olitte. Oliko kuitenkin mahdollisimman perusteltuja vastauksia, ei mitään, niin kuin, ei mitään suorallisia niin, kuin, niin sanottuja niin kuin hyökkäyksiä tätä leffaa kohtaan. Tämä on perustelut siitä, mistä asiat oikeasti teemme toimi, mutta välttäkää kuitenkin spoilereita, koska mä annan ne spoilerit vasta sitten tuossa noin viikon päästä sitten seuraavana perjantaina 27. päivä, jos muistan oikein, oliko näin, joo.
kyllä. Niin silloin saatte viimeisimmän sitten miettiä tähän leffaan liittyen. Elikkä mutta kuitenkin tämä oli tässä näin. Nähdään taas seuraavan kerran sitten jossakin vaiheessa tämän viikon aikana vielä. Ja ensi viikon aikana, niin kun sitten päästetään 31.12. listoille top 10 parhaat elokuvat vuodelta 2019. Ei mulla sen kummosempia. See you later.